Ростик, гаси все, дыми. Вова, камера. Коля, звук пульта пишет. Siellä onkaan. Kuinka monta luonnon kuvaa, josta jokaisen ihmisen sydän lyö ilosta. Pelkästään Komin metsät on jo rajatonta kauneutta. Kuinka hyviä ne ovatkaan koskemattomassa villiydessään. Ne ovat yksitoikkoisuudessaan hyvin moninaisia. Kuumottu metsä ulottuu Volgan suurimman pohjoisen sivujoen, kuninkaallisen Kaman mutkan ja Pohjois-Dvinan suurimman sivujoen, leveän Etsvajoen välissä. Яр юг дверж быт магьяса тропики. Но мы татаны мича ими, ты чьи короны ащны с ощерпасом. Ташим место ящиц, быт мортлан щелым и с ним кодящи дара. А кучем мича кони пар моя. Учим лещицые асла с умна нем щав мывкну. Кычисые быдла ин торьяле, кыть бытей быдла ин откоть вэр. Шемыс мдан пар маяг, пашка чама болгален, медичит вожеслен, кыпыт камален, воевы в чукльщанюс. Да, ой, вы в двиналын медыч двожыч, башкыд эшвач. Сыны шили Божие.
Läpikäymätön erämaa. Voit kävellä metsäaloiden läpi kokonaisia viikkoja yhteen suuntaan ja nähdä vain metsää. Ei peltoja, ei kaupunkeja, ei ihmisiä. Saatat ajatella, että näissä loputtomissa metsissä ei asu ihmisiä, mutta kylät ovat jokien rannoilla kaukana toisistaan eksyneenä metsään. Niissä olevat talot ovat puisia ja lauroitettuja, lankkukuisteineen ja veistetyillä koristeilla. Ja nuoret kävelevät näitä pieniä maaseutukatoja pitkin ja liehtelevät toisiaan. Шедваршар, чакайвар питейкать некамын вежанунан атилане, аджан пырсамын вар, помтам вар, остыдав ни ыб, ни кар, ни морд. Позичайтны, мытая помтам вырос озиовный Иисус, но шикт я сусоланы ю я сдорн, Ивы надомочались, девша маш вырос. А кирка я со сыны пущ, тескича, тескан вевтима, щеродным пуэм, мичмадыма. Пищикца уличья скужа, гуляйте не ворсачены, том ес. Thank you.
Elämä metsässä. Metsät, joet, puroset täyttävät täällä melkein koko tilan. Ne ovat metsästyksen ja kalastuksen paikkoja. Ne ovat mystiikan ja runouden lähteitä. Vedellä on ylivertaisia ihmevoimia. Vesi puhdistaa kehon ja sielun. Se parantaa fyysisiä sairauksia ja lievittää vaurioita, pahaa silmää, voimattomuutta. Nuoret tytöt kääntyvät veden puoleen saadakseen selville kohtalonsa. Vörön olen, jag, juljas, joljas, tyrtäni pöštistav tatches musa. Tane kyšeni vörpa, pötkadačeri, tane gišeni kyvburjas, eskyše gögrvotame. Valen, emšenčidana vyn, va, sestam vadavir jajdalov. Відділяк вин ясиш, бурдата той яс, бирда чикадам та воміч, верму тому. Ваторе шащене тонни в'яз, метедмавни локтан оломсе. Oh,
koska uskottiin, että unen aikana sielu poistuu ihmiskehosta ja on olemassa erillään. Uskottiin, että nukkuvaa ihmistä ei pitäisi herättää äkillisesti, koska sielulla ei ehkä ole aikaa palata kehoon. Nukkuvan ihmisen kasvoille on mahdotonta levittää mitään, koska silloin sielu ei välttämättä tunnista ruumista. Komilla on epätavallinen käsite, unien varjo. Heräämisen jälkeen paha uni jahtaa ihmistä pakkomielteisenä houkutuksena, varjona, ja voi toteutua päivän aikana, jos et ryhdy toimiin. Päästäkseen eroon unen varjosta on kerrottava uni avotulen tai virtaavan veden äärellä. Tuli tuhoaa unen voiman ja vesi kuljettaa sen takaisin unimaailmaan, josta se on tullutkin.
Juhannuspäivän aattona miehet ja naiset kylpivät joissa, piiskavat itseään koivuvastoilla. Sitten heittävät ne veteen ja katsovat, mitä niille tapahtuu. Jos vasta hukkuu, tulee kuolema tai onnettomuus. Jos se kelluu kaukaisuuteen, se taas tarkoittaa häitä. Iloa, iloista elämää. Jos se iskeytyy rantaa vasten, tarkoittaa, ettei naimisiin mennä ja elämä jatkuu ilman muutoksia. Elokuun toinen päivä on Ilian päivä ja se on erityinen päivä. Pomit uskovat, että jos Ilian päivänä sattuu ukkosmyrsky, tulee Jumalan rangaistus pimeille hengille. Jos ihmisen tappoi salama, se tarkoittaa, että se tapettiin Ilian nuolella. Jos ihminen kuolee sinä päivänä höyrytellen kuumassa lämmitysbanjassa, se tarkoittaa, että saunan haltija on kuristautunut. Jos ihminen eksyy metsään, se tarkoittaa, että metsänhaltija kiertää hänet. Ja jos hän hukkuu, niin veden haltija vie hänet luokseen. On vaarallista mennä joelle tänä päivänä ja sen jälkeen. Ivan Lund Vojvoin, Anjas da Muzicijas, Kupajčin Juin, Korošašeni, Kričpo Korošen, Šiblavani Najas, Vale, Davidžidinu Mimoas, Korošis Kavojas, Kulon Rydo Ljoktor, Bilek Doreka Sultas, Гатаршимо зло, ставось важно. Кыфтаска водже, кылыш буртор, гажа олан. Воз, мэдэд луне, илля лун, тае аслыс пылыс лун. Комия сэскэны, мы илля лунэкэ гымалы чардалы, Генмыс мыжда беж омаль ловьясе. А виска мортес чарден, Илля пророк невьен виз. Мортыска кула стая луна Жара ломтем бывщанын, Сичке бывщан айка чагадис. Мортыска вырн ложис, Вырсазга кредвэ. А выиска васа сбошнис. Ювылын купатчины таялунчанис оспощ. Thank you.
pyhän jumalaiden suojeluspäivästä. Pidetään juhlia tai leikkiä aina laskiaiseen asti, lukuun ottamatta joulun paastoa. Joka ilta paikalliset nuoret kokoontuvat jonkun talon lähelle, useimmiten jonkun iloisen lesken talolle ja yhden hyvän lesken talon illanistujaisiin. Tytöt kokoontuvat kauniisti pukeutuneena tähän taloon kello 5-6 illalla. Ja kello 7 tulee tuttuja ja tuntemattomia poikia ilman kutsua. Heidän kanssaan tytöt alkavat leikkiä laulamalla. Jokaisen kappaleen lopussa nuori kaveri saa lempeän suudelman kutsuvaltaan tytöltä, jonka kanssa oli kävellyt käsi kädessä ympyrässä tai vain ympäri huonetta. Leikit ja tanssit jatkuvat joskus koko yön. Leikkimisen ja laulamisen ja hemmottelun jälkeen he ajantuvat pareittain ja vetäytyvät jonnekin pelloille tai navetoihin. Kunji. Я вивкадач овен ритпук яс да ворсам яс. Бын рит, том яс чукарчевлена кучамка керка дора. А пырджи кучамка том девален керка вой пукны. Ны яс баши чамын пашта чамын воловлена вита квайт час кешла. А шидим час кешла. Вони терца да тертам зон яс, кортегс. Нака днив я заводите на ворсни шиланки в ясен. Бичилам помен, том зонни нивщані скода сие корма вели ветлини кичен, либо як тини вічмилис окуштем. Та дворсини да як тини кич, вой бит. Чилам ворсем, шмонітем берен, разочни гозген гозген кичеке. Карта саясе, либо рынеш я здоре. Чо? Вот ты чего? Атака, Вайнштейн! Ihmisen elämää verrattiin puun elämään. Kun lapsille selitettiin heidän syntymänsä, kerrottiin heidän syntyneen puun koloon. Ihmistä luonnehdittaessa verrattiin häntä usein tiettyyn puuhun. Puiden mukaan voitaisiin ennustaa kuolemaa tai tulevaa sotaa. Komilaiset palvoivat koivua, setriä ja mäntyä. Komille jokainen puu, jokainen ruohonkorsi oli elävä olento, jolla on tunteita. Heidän mielestään puu voisi itkeä, kärsiä. Sirianit rukoilivat puita. Jokaisella ihmisellä, hänen sielullaan, oli oma puunsa. Myös henkilökohtainen elämä yhdistettiin luontoon.
Комиморт, пыльди пуктылис, да юрбитлис, кычпулы, суспулы, ожалы. Пулан оламкат, вали откудявща мортлан олам. Челядлы вали виштавланы, мыная чужесны пулан горсьем. Мортлыш обичасы, вали чок да откудяланы кучанка пукат. Пуя щерти вермылисны вочвы в тунавны кулам, либо тыш. Комилы быт пу, быт турунсы, ловья, кылыш. Пу вермис бырдны, вишни. Быт морт ловлан, вэлый аспу. Морт ащес овэмсы, откодявлыс, вэрвакат. Сыле
kouluissa ihmiset paljastivat elävästä ajatuksensa. Ei pelkästään kauneudesta, vaan myös onnellisuudesta, tyytyväisyydestä, hyvästä elämästä, onnellisesta tai kovasta osasta. Rakkauslaulussa laulutaan pojan ja tytön hellästä suhteesta ja sydämellisistä tunteista, tapaamisista ja eroista, nuorten juhlista. Useasti rakastuneet eivät olleet syyllisiä eroon, kun vaan nuoria nostettiin palvelukseen. Palvelukseen nostettiin 18-35-vuotiaita miehiä. Komimman alkuperäisväestöä arvostettiin joukkojen keskuudessa hyviksi ampujiksi, ja heidät lähetettiin palvelemaan jääkäriyksiköihin. Palvelukseen otettiin 85 vuodeksi. Äidit, sisaret, morsiammet saattoivat poikansa, veljensä, sulhasensa, ikään kuin se olisi heidän viimeinen matkansa. Monta tytön kyyneltä vuodatettiin, monta sydäntä särkyi. Смічлом та радлу, тир бур олен, шут талан. Муслон юлиш шилан кив'яс, віч талан нив зон лад мєла ащен, шилом кылом яс юлиш, том юзлен гажачем, пандашем да янсалом юлиш. Овлис, ми раді тиш том юз, торялисне ез ас кис їм шерті. Зон ясес, Поштуйсне аюловес даскак яме сарещань комен витеч. Комимуш мужиче ясес бура дон явлисне войска ясен кыч. Ин малыш лыщиш ясес да индавлисне егер ясе. Рекруте мунлисне кыч витво кежле. Мам яс, чой яс, Гетер пуяс, колед лисне, ащине спиянце, вок яссе, мусазон яссе бытте, бір ятуе. Мыта нывщинва киштема, мыта щелем дойдема. Yeah.
kutsunut onnettomuudeksi, joka saattoi hajottaa tai tuhota minkä tahansa perheen. Sotilaspalvelu ja kutsunnat eivät ole mikään pieni, vaan todella suuri onnettomuus. Sotilaslauluissa palvelus on surua, kaihoa. 25 vuoden palveluksessa pojalle voi tapahtua mitä tahansa. Служба у з'їзду вели шут воштемкоть, люктор, куди вірність пазиби куштин любе щем'я. Солдата у свой тюрми в пчерті, пидуть чистую джитшов. Откись від воща служба каден, зомкет вірність бит торлони. Thank you.
on ihme ikimuistoisista ajoista, joka on luotu rakkaudella vauvan suloisimpiin unelmiin ja joka on siirtynyt sukupolvelta toiselle. Jokaisella perheellä oli oma onnenkehtonsa. Ja jos sitä ei vielä ollut, niin se tehtiin rukouksin ja rakkaudella. Ja sitten se siirtyi sukupolvelta toiselle. Heti kun vauva oli kasvanut, se siirtyi vastasyntyneelle. Kehdon tasaisista liikkeistä ja kehtolaulusta lapsi nukahti nopeasti. Kehtolaulu lauletaan pehmeästi, hiljaa. Sen sävel on yksitoikkoinen, mutta ystävällinen ja rauhoittava, jotta lapset nukahtavat hyvin. Глинем я щанюбоем диватур, коде се вечема муса і четкагален меча ческет умысли, коде се вуджедема кэлина ищ кэлина умнаво чаш, тая зыбка. Быт щемян вали аслас шуда зыбка, потан люлю, а эзнаковав вачлисны радийтамын да бурквен. А сеща кыч самын кага збыдмылыс, потаны свучлыс выльпус чужамы. Зыбка се отчама гычадамыш, да байытламула, кага бура унмовшилис. Байы чанчылан кывис нежмыт, мелый, щиланогыс отчама, шань, бурадыш, меджолюкяс лэшида ужисны. Mm-hmm.
Komit ovat harkitsevia pyrkimyksissään, miettiväisiä toiminnassaan. Hitaus ja varovaisuus ovat mukana kaikkialla. Ilmeisesti he pelkäävät tehdä virhettä, jotta he eivät pilaa työtä erheellään. Mutta komimies pitää itseään rohkeana, taitavana. Huumori ja itseironia eivät myöskään ole hänelle vieraita. Ylipäänsä komilaiset ovat nokkelia, ovelia ja kekseliäitä. Keskusteluissa käytettävät nokkeluudet, vaikka ovatkin töykeitä ja vaatimattomia, ovat osuvia, ankaria ja merkityksellisiä. Usein ne kahdella tai kolmella sanalla samassa ilmaisevat moitteita, pilkkaa ja ohjeita. Komid, uks zaoditegen oltasa da šuš. Učvečigen me vpališ. Njež medlun da vidčišem silen ečpičkasas. Sija ti dale pole prestupitčine. Учся ще сторкне. На комі морт лидяшся удален да пелькен. Аж монь луни здасвила з черевнику жами силен века скадис. Сичся комі чуч вежера наян чувкас. Щорня сіє кужа скивбритника ті преста да вежа вічтима. Но лише лана, хіджана да лечіда. Овен козме кив'ян сіє кужа сі дівітни. И щером вы влептыны, и войпадны, велодны. Ande pa черви не коїла, да паля пеше.
kieltään, säilyttävät sen ja kantavat sitä vuosisatojen läpi. He rakastuvat kovasti äidinkieltään. Kumin kieli on vahva, energinen, ilmeikäs. Muutamilla, mutta ilmekkäillä sanoilla, komit osaavat ylistää maansa luontoa, elämää, iloja ja suruja. Yksi kansan rakastetuimmista shestuskista on nimeltään Shondiban. Kirjaimellisesti käännettynä auringon kasvot, mutta todellisuudessa sanan merkitys on rakas, lähin, rakkain. Tämä melodia kuuluu Komin maalla vuosisatojen ajan. Thank you.